Justimus Williamsista joo, se on termostaatti. Mä en oikeesti tosiaan muista, että kuinka monta kertaa mulla on toivottu tätä videota, tai ainakin mun mielipidettä tähän asiaan. Tämä on erittäin vakava asia. Mä haluan, että mietitään kaikki hetken sitä, että mitä kiusaamisella voi saavuttaa. Sillä kiusaamisellahan ei voi saavuttaa yhtään mitään. Moni ihmisiä kiustaa niiden koko elämän ajan, niin tarhassa, sit jossain ala-asteella, yläasteella, lukiosta ja amiksessa ja jopa työpaikalla. Ei sitä jotenkin silloin osannut ajatella, että tämä on jotenkin paha juttu, jos me nyt vähän härnätään jotain tyyppiä, mutta totta kai nykyään kun osaa asettua se asemaan, niin ajattelee, että pikkasen me ollaan oltu tyhmiä, mitä me ollaan tehty. Sun sanat ja sun teot voi jättää toiseen ihmiseen ehkä pysyviä arpia ja haavoja. Tämä tapahtui ala-asteella 9 vuotta ja mä muistan sen edelleen. Senkin kun ajan kun käyttäisi siihen, että koittaisi oppia nyt toiset jotain ja tehdä jotain asioita yhdessä. Koulukiusaaminen on sellainen asia, mikä olisi voinut tuhota sen, että Dudesonita ei ole koskaan olemassa. Mä uskon, että kukaan ei tietoisesti halua olla kiusaaja tai niin sanottu pahis tässä maailmassa. Mä uskon, että useat kiusaa ihan tietämättä, että se edes satuttaa ketään. Kaikki ihmisiä kuuluu yrittää lukea, ja sä pystyt lukemaan joka ikistä ihmistä. Sä pystyt katsomaan jotain ihan niin tuntematonta ihmistä ja miettimään, että mistäköhän toi tykkää ja mistä se varsinkaan ei tykkää. Mietitään aina, mitä sanotaan toisille. Vaikka se ei olisikaan kiusaamisfiiliksenä, niin mietitään silti, mitä sanotaan toisille. Me kaikki voidaan puuttua kiusaamiseen. Me voidaan tehdä tästä maailmasta parempi paikka. Jos sua koulukiusataan, tai sä tiedät jonkun ketä kiusataan, niin ilmoita siitä eteenpäin. Puhu opettajille, vanhemmille. Jos jotain kiusataan ja sä huomaat, että se ei pysty tekemään asialle mitään, niin mene väliin, koska kukaan ei ansaitse kiusaamista millään tavalla. Me Bison Mafiassa vastustetaan kiusaamista kaikissa muodoissa ja kaikissa tilanteissa. Oikeasti se kovin tyyppi ei ole se, joka on kovin kiusaaja, vaan se, joka uskaltaa sanoa kaikille muille, että nyt olisi parempi lopettaa. Joten, luvataanko yhdessä, että ei kiusata? Peace and love, ihmiset. Rakastakaa toisiaan. Moi! Moro! Mikäs täällä on meininki? Tupekon te näytätte ihan älyttömän hyvältä. Hienoa, että ollaan kokoonnuttu tänään hyvän asian puolesta. Aiheesta, joka koskettaa monia. Ja onneksi tänään otetaan isolla joukolla siihen kantaa. Kiusaamisesta ei hyödy kukaan. Ei hyödy se kiusattu, mutta ei hyödy se kiusaajakaan. Ja nimenomaan kiusaamisen vastustaminen on ainut vakava asia, mistä me Dudesonit halutaan aktiivisesti puhua. Ja nyt kun me katsotaan teitä kaikkia mahtavia, ihania nuoria ihmisiä tässä tilassa, niin me halutaan tehdä teidän kanssa Me ei kiusata lupaus. Jos me haastetaan teidät Me ei kiusata lupaukseen, niin ootteko te mukana siinä? Käsi ylös kaikki, jotka ootte mukana! Me ei kiusata! Me ei kiusata. Muistaa, tää on meidän yhteinen lupaus. Tehdään yhdessä parempi paikka tästä meille kaikille. Kiitos! Kiitos, että kuuntelitte. Tää on tärkeää asiaa, tää on lähellä meitä kaikkia. Jaetaan tätä Me ei kiusata -ilosanomaa. Nähdään YouTubessa!